Lumi. Onko mun naamassa mitään? Kato tänne, niin mä voisin nähdä jotakin. Ai niin, anteeksi. Ei. Mitä kävi? No, mä näin itteni peilistä ja musta oli verta. Sitä kävi. Ei kun katsopas tänne. Oh my goodness. Oh my goodness. Tänne näin. Kaakeli. Jotti. Mudeli. Mitä tapahtuu? Tulin heti kun kuulin sen kiljunnan. Ei tässä mitään. Okei. Mä oon joka puolella. Näettekö se mitään? Kuini? Ei. Mä oon tässä. Se on vain näky. Me vaan kuvitellaan. Mä avaan. No moi, sisteri. Tai no, puolivärinen. Mä en ole puolivärinen, sä se puolivärinen olet. Mäkö? Hahaha. Hauska vissi. Älä valehtele. Mäkö? Valehtelen? Miten uskallatkin? Uskallatkin tulla tänne. Mitä? Oota hetki. Mintu. Tänne. Se päästettiin vapaaksi. Niinpä. Ettekö muista, että olin tällainenkin? Ei ihme, kun sä kutsutaan puoliverseksi. Ai hiljaa. Mitä sä uskallat? Tässä sinä. Äiti auta! Ei tarvitse pelätä. Minä vain jään tänne. Ikuisiksi ajaksi. Ja sinä. Ei! Mintu! Lumi! Ottakaa! Mintu! Lumi! Lumi? No. Ei! Lumi! Ei! Lumi, herätys! Mitä kävi? Äiti. Mitä se täällä tekee?